alainen kansa nappasi tonttu Tiinan. Oli heillä viritetty ansa ja he nappasivat tonttu Tiinan. Kuinkahan hänelle käy, ei Tiinaa missään näy. Maan alainen kansa nappasi tonttu Tiinan. Olen kuullut mä kerrottavan, että kansa tuo on hyvin paha. Olen kuullut myös kerrottavan, niillä kaikilla on valtava maha. Jos ne vaikka Tiinaa lyö, taikka hänet suuhunsa syö, maan alainen kansa nappasi tonttu Tiinan. Hiivin, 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 hiivin. Nyt tulin kummaan maailmaan, täällä asuu maan alainen kansa. Tuolla niitä otuksia on, sekä heidän johtajansa. Mut nehän leikkivätkin kiltisti, ja laulavat kauniisti. Merkillistä joukkoa on, tämän täytyy olla ansa. Hiivin, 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 hiivin. Tiina heidän kanssaan leikkii. Mitäs tämä tarkoittaa? Ja nyt Tiina tonttu heidän johtajansa tanssittaa. He ystäviä olivatkin, mä turhaan pelkäsin. Lystikkäitä kavereita on koko maan alainen kansa. Mukavia kavereita on maan alainen kansa. Ja mukava ukkeli myös oli heidän johtajansa. Eikä ne ketään lyö, eivätkä suuhun syö. Mukavia kavereita on maan alainen kansa. Mut mä hiivin, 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 hiivin. Rallin täytyy hiiviä, hiivin, hiivin. Siltikin mä hiivin, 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 hiivin. Minä sitä vaan hiippailen. Tänään päivä levolla. No, minä menen sisälle. Ovi on juuttunut kiinni, se ei aukea, merkillistä. Minäpäs koitan tempaista oven auki. Sinä Tomppeli, miksi sinä revit minun oveni saranoilta? Olet tuhonnut minun hienon oveni. Nyt minä saan kohtauksen. Olen pahoillani, Rölli Riitasointu. En arvannut, että ovi on lukossa. No hyvä on. Tule sisään. Aloittakaamme. Tämä soitin tässä on piano. Älä istu pianon koskettimille, senkin pöllö. Kuuntele ja katso hyvin tarkasti, kun minä laulan. Oletko muuten huomannut, että suustasi puuttuu yksi hammas? Älä keskeytä minun lauluani. Niin, mutta sinulta puuttuu yksi hammas. Tuosta noin. Älä työnnä likaisia sormiasi minun suuhuni, senkin mahdoton. No, mikä soitin tämä on nimeltään? Se on tietenkin huuliharppu.
kuinka sitä soitetaan? No, laitat huuliharpun ensin suuhusi ja sen jälkeen puhallata rauha. Oh, no nyt sinä, Tomppeli, nielaisit minun huuliharppuni. Oh, nyt minä saan kroonisen hienvalumis- ja sydämen läpätys- ja silmien vipatuskohtauksen. Oh! Sinulla, Rölli Riitasointu, on hienoja kohtauksia. Oletko todella sitä mieltä? Oh, katsopas tätä. Tämän nimi on pyörtyminen suorin vartaloin puolella kierteellä. Oh! Se oli valtavan hieno pyörtyminen. Minäkin koetan. Senkin, Tomppeli, kaaduit suoraan minun astiakaappiini. Oh. No, kuka siellä nyt taas on tulossa? Ai, sehän on suuri Rölli. No, käy sisään, mutta varo sitä ovea. Ui kamala, suurta rölliä minä pelkään eniten maailmassa. Ruokottomia punkkareita ja lättähattuja. Nyt minä kyllä livistän ikkunasta ulos. Seis, Rölli, et mene minnekään, sillä nyt laulamme kaikki yhdessä kevätlaulun. Se tekee mielen iloiseksi. Mutta eihän suurta rölliä voi saada millään iloiseksi. Vai tenaarit ja tunaarit. Laulu tekee kaikki iloisiksi. Aloita